Yeah.
italiane non possono essere rotta per la Venezia. Nei due gare di tattico con le curve di via con tre posti del verso Yeah, that's right.
Mennään välistä välistä. Kannattaa joskus mennään välistä välistä. Yeah.
Ja näyttää nyt, että se samainen kyllä puolta kerkiää tulemaan takaisin kärkipaikalle ja 179 Suhonen. Pitää siellä nyt avata, että nyt viihdeistä tuolla takana ei päästä leikkaan ja pitää olla aloliinioita ja näin jolloin, ei pääse ohi. Nyt takaisin antaa mahdollisuuden yhdessä rikkalle ja ohi. Ja näin on Kyllä,
Yeah.
Kohta on
Thank you.
Thank you.
Ja törseen väliin, niin voi kuitenkin jälkeen, kun pohdit sivuiset lähtivät päästään.